laulava rakennustyömies, Dopemmat Jumalaseiva CD:llä Rudolf, MC Rudolf, Mons Recordsin julkaisemman levyllä, niin, siis mä olin silloin rakennus, siis mä olin parin kesän Raksan duunissa, silloin mä olin duunissa, ja sit mä sain niinku sieltä oikeesti vähän niinku silleen fudut silleen skidisti. Tai siis ne vähän laittomat jäihin, kun mä oikeesti kävin huonosti tai silleen töissä, ja sit se myös sama kertoo siihen, että pitäis jotenkin yrittää tehdä elämää ja saada rahat jostain säädettyä. Ihan todellisuusperä. Mä oon tehnyt rehellistä työtä, mä maksan veroja. Miten tää, että soittaa festareille eroon niinku siitä, että me oltais jossain Helsingissä tai siellä päin niinku pienemmässä, niin onhan tää niinku kuumottaa, kun me tullaan tänne niinku pienet laihat räppipojat silleen laptopi taskussa ja silleen MP3 soittimet roikkuu ja kaikki tilpehöörit roikkuu ja silleen tullaan tänne ja sit tällaisia hirveitä roadarin mörssejä, tiiätsä, karvat tulee vaan, tiiätsä, ihrat tihkuu. Kyllä sitä vähän kuumottaa, kun se ne niinku tsiikaa, että mitä noi jatkat oikein, tää jotain räppärin pätkiä tulee. Ja sit me vähän, meillä kato roikkuu kuitenkin kaulas nää backstage passit, me vähän tsiikaa sille, että miten tommosia päästetään. Sit niinku mutsi sanoi, niin kun mä lähden täällä, sit soita suuta siellä kenellekään. Koska se on kuumottavaa, että tää tulee PÄÄÄÄÄÄÄÄÄ! Mä olin tuolla Berkenis raamattokoulussa tässä puoli vuotta tammikuusta lähtien. Mä menin sinne, koska mä halusin päästä silleen niinku rauhoittua ja sille eroa vähän kaikesta. Niinku ensinnäkin sen takia, mä olisin mennäkin raamattokoulun tyyppisen, mutta mä olisin mennä ulkomaille sen takia, että pääsee karkuun niinku vähän tämmöisestä hössätyksestä, tämmöisestä niinku tilpehööristä. Sit mä menin sinne ja siellä mä olin ja mä olin iloinen, että mä olin siellä ja mä ajattelin, että ehkä mä menen joskus vielä niinku takas jatkaa, ei välttämättä nyt syksyllä, mutta ehdottomasti joskus. Et se oli erittäin niinku hyvä matka tulla. Olen iloinen, että olin siellä ja nyt me joudut tulla taas tämmöseen arkeen niinku salamavallot välkkyyn.